Siinä on nyt Petrin skootteri nostettu tuohon ämpärin päälle. Ja mua kun vaivaa yksi asia niin suunnattomasti, kun ihmiset aina kertoo, että mitä niiden härvelit kulkee. No kun nämä on periaatteessa aika helppoja, jopa laskee matemaattisesti, mitä ne kulkee. Eli kun akussa on jonkun verran jännitettä, määrätynlaisia johtoja käytetään siellä, siellä on olemassa määrätynlainen säädin, moottoriohjain, määrätyn kokoinen moottori itsessään siinä härvelissä, määrätyn kokoiset renkaat, niin kaikki ne yhteen laskemalla saa aika helposti niinku laskettua, että mitä ne kulkee. Sitten näitä ihmelevelijöitä on, mitkä kertoo, että niiden vermeet kulkee kovaa. No, okei. Nyt on Petrin moposta otettu rajoitin pois. Ja takarengas on nostettu tähän ylös, näin ikkäisesti. Ja sitten Petri laittaa virrat päälle. Ja täällä on nyt sitten ykkönen, kakkonen ja kolmonen tämmönen nopeusvalitsin. Ja laitetaan se tuohon kolmoselle, eli suurimmalle. Ja vähän kahvaa, niin rengas rupeaa siellä pyörimään. Niin kuin näkyy. Ja mennään takaisin tänne näin. Mitä luulette, nyt kun vedetään tästä tupit nuriin, niin paljon tää Petrin laite kulkee? Jonkunmoisia varmaan veikkauksia nyt siellä tulikin jo. Mutta vedetään tupit nuriin ja katsotaan mitä kulkee. Viiskytä viis on mittarissa. Elikkä ei minkäännäköistä vastusta. Ei oo painoa päällä, ei oo tuulta. Ja kuulette siellä niin vähän jarrutkin, pikkasen hankas. Ja kaikki tämmönen, mikä vaikuttaa siihen nopeuteen. Mut hei, kyllä, Petri voi nyt sanoa, että tää kulkee 55 kilometriä tunnissa. Eikö se sille oo? Näin. 55 kilometriä tunnissa kulkee tää härveli. Ei se pidä kyllä paikkansa, ihan oikeesti. Mä en oo ikinä saanut tätä kulkemaan niin kovaa tuolla tiellä, vaikka mä oon vetänyt hemmetinmoista suoraa. Ihan oikeesti tuolla asfaltin suoraa, ilman minkäännäköistä tuulta, niin tää ei kuule viittä viittä. Eikä teidän vehkeet, mitkä on samanlaisia, niin kuule sitä. Mitatkaa kepsillä se nopeus. Sitten tulkaa kertomaan.